suojelupoliisin ylijohdon ja sisäministeri Kari Rajamäen mukaan suojelupoliisilta tulleet tiedustelutiedot viittasivat suunnitteilla olevaan mellakkaan. Odotimme mellakkaa. Aineellisia vahinkoja tuli varsin vähän, mutta poliisi otti illan aikana kiinni kaikkiaan 136 ihmistä. Luku on selvästi suurempi kuin varsinaisten anarkistien määrä paikan päällä. Suoraan pidätyksestä, pena! Estämässä kysymyksen Kari Rajamäelle ja Matti Vanhaselle. Miltä tuntuisi syyttämänä sivullisena kirjaimellisesti kusisessa putkassa punkkaaminen? No sehän on hauskaa niinku raastiraudan runkkaaminen. Miekka ja leijona risti väki valoi vapauden. Eikä se riitä tota paskaa kesti noin vuorokauden. Vaan sit saa kuulla, että on pidätetty ja Pasila. Et ties monenen kerran kuuluttellaan, kuvataan, otetaan sormenjäljet ja DNA. Ja sit vielä lyppävä hukkaa saastasissa kuteissa. Ja kun vihdoin pääset himaan, tiedotusvälineet kertoo sulle onnistuneista turvajärjestelyistä ja ministerillä uusi sulka kossassa. Ite viskäst yhden flindaa terroristileima otsassa. Mä tunnetusti välitän mistä ja vitut aktivismista. Mä vihaan noit sikoja omista lähtökohdista. Mut miten tollanen ennaltaehkäisevä ylireagointi mitään rauhoittais höpö höpö. Ens keräsin pulos minkä mä heitän on löpö ja se on sit paskempi juttu. Helsingissä ammuttiin lauantaina kärpästä. Rummuttaa vähän rummuttelijaa. Ihmiset hieman tanssatteli siinä ja tällaista näin ja vähän punkkarit joi kaljaa. Se mielestys sallittiin alkuvaiheessa, mutta vasta siinä vaiheessa, kun siellä ryhdyttiin käyttämään väkivaltaa ja havaittiin selvästi väkivallan käyttöön soveltuvia astaloita, niin siinä vaiheessa vasta se keskeytettiin. Hetula umpee, sumplitaan paskan jutun anatomiaa. Arvon ministerit luonnollisesti valehtelee aina, niin kuin kiistattomat faktat todistaa. Ketä kiinnostaa? Kansalaisen mielenrauhan takamiseksi ei vaadita faktaa. Mitä ei sallittu eikä hajaantumiskäsky käynyt. Eikä minä ainakaan mistään vitun mielenosoituksesta kiennyt. Kuhan kulautin kaljan Kiasmal, muttei se on homman pointti. Pointti on se, minkä versio media survoo läpi. 2000 virka pukua kaikessa kuvattavuudessaan. Viesti uuden maailman järjestyksen demonista sanomaa. Aivopestyt sikakytä tallentaa itsensä eläimen tasolle. Luovuttaa sen mielensä tämän paskan jutun organisaattoreille. Hajota ja hallitse, luo ongelma. Niin kuin terrorismi, ratkaisee se totalitarismilla. Taustalla kierrollut mestari, eliitti, kinkeripiirit. Jotkut on jopa sitä mieltä, että ne on itse saatana kätyreit. Omien saamien tietojen mukaan heillä oli metallisia tankoja, vammattuja, oli kettinkejä. Eli eivät selvästikään ole niinkään opiskelijoiden menossa, vaan aikomuksensa mukaisesti pyrkivät aiheuttamaan sen kasvattua. Minkälaista aseistusta näin itse vielä osittain? Ehkä mitä? Yksi tapaus oli, että joku otti poliisin pampun. Hakkas sillä vähän aikaa jotain noista niin lampun pylväistä ja sitten antoi sen poliisille takaisin. Että se on niin kuin ainoa aseistus, minkä mä oon nähnyt ja se ei ollut niin kuin ilmeisesti kauhean suunniteltu. Missä vaiheessa se muuttui mellakaksi, niin vasta siinä vaiheessa, kun ryhdyttiin sitten poliisin antamaan hajaantumiskäskyn jälkeen edelleenkin jatkamaan sitä väkivaltaista käyttäytymistä eikä suostu poistumaan alueelta. Mä oon ikinä nähnyt Helsingissä niin suurta määrää poliiseja kerralla. Toiminta oli täysin laillista. Se oli ohjeiden mukaista. Se tarkoituksena oli estää mellakointi. Varmaan 3/4 oli ihan tavallisia ihmisiä, jotka oli tullut vaan katsomaan, että mitä tapahtuu. Mielenosoittajia oli ehkä 50, jos kaikki punkkarit lasketaan mielenosoittajiksi. Sitten jumalaisia teinejä oli 15. Olen tyytyväinen siihen lopputulokseen, joka saatiin aikaan. Hei äijä muovikypäräs, saat paskat tältä porukalta.